täältä. Kato, joo, missä mä oon. Ei 360 oo usein ihan sama, vaikka se rottis on. Mä tänkään. Joo. Joo. Tui tuma! Tui tuma! Mitä? Tässä on mun tuma. Let's go. Oi! Miks viitin? Sä hittasit! Sä olit vedessä! Joo, mä olin vedessä! Joo, mitä? Mitä? Tää oli semmonen kliini vähän niinku. Just ländi sama aika kuin hiittas. Ei, no mä olin just minun sakeeni, niin tossa on toi. Missä on? Pystyykö se heittää? Ei. Pystyykö siis nousi? Onks siellä ylhäällä? Kyllä. Tässä täydyy, kato vartti tästä. Droppa. Niin missä se on? Mie näin. Mä no. Vasemmalla. Niin vasen. Nyt se on, nyt se on. Oi ei! Oh, enää hakee. Ei mä uhun! No niin. Ei mä uhun! No niin. Mun mutsi yrittänyt kuulijan vuoroa, mä huuan, että mä hukkuun mitä pitää. Ok, mä katsotaan. Ei kohdellakaan sataa huutamaa. Ja nyt kun mä ammuin kaikki pois, mä olin... Kuka hittas? Kuka hittas? Ei, lää sanoi, että oli lefty. No! Mitä? Meikun rupes hittää. Noi tuli kyllä liverekille, jättäkää likkiä tuolle shotille oikeesti. Okei, okay, mun takia. Tää ready varmaan. Ready, please. Sanokaa, että näette vastaan. Kiko, please, sitä, please. Ei! Mitä? Ei se tonne pääse hakemaan. Pääsee sieltä takkalevelta tynnyröitä sieltä päältä. No kyllä sieltä pääsee. Niitten putki. Kattokaa, ettei... Katon tästä, kun tästä tulee. Tästä tuli se äsken. Joo, no niin, se taitaa olla viimeinen. Joo, viimeinen. Joo, mä clearattasin kaikki. Nättiä. Vitsi, jos se menee B:lle, toivottavasti ei mene. Vähän mä hyvä. Clearattasin aivan. No niin, se meni B:lle. Älkää tappako sitä vielä. Ja ei se... Älkää tappako. Joinasitko jo? Älkää tappako sitä sieltä äijää sitä vielä. Mä tänkään. Jos on tässä, mä heitän sitten. Joo, mä katsotaan. Se ei näe mua tästä. Nyt! Mä sain semmosen hitboxin, että hittasiks sä? Joo. Mitä tos bängin hittasin tästä? Meikä onneksi meikä täkäs kaksi kertaa koko ajan. Oli tullut muuten hitmarkki. Oh, oi jumaa. Mitä vittua? Ei se nyt hirmu mikään erikoinen shotti. Leftyhän se olisi ollut, mutta niinku silti.